Moikka moi kaikille taas, ja tänään me esittelen minun tammikuun suosikkeja. Eli no on tämmöset hanskat. Mun veli osti nää mulle, kun se oli Helsingissä. On tosi kivat. Sitten tässä lukee Helsinki, ja sitten tässä on tämmönen, milloin käyttää kännykkää. Sitten on tämä Victoria Secret hajuvesi. Tää on Winter Cranberry. Tää tuoksuu ihan taivaalliselta. Ja oikeastaan tää on vaan niin ihana. Ja sitten on tämä. Tää tuli mulle tässä kuussa. Ja tää on sitten blondi. Ja tää on ihana. Joo. Sitten mihin mä heti hukkasin sen? Mä hukkasin mun yhden suosikon. En mä voi olla tämmönen. Mä hukkaan mun tavarat. Tässä. Sitten on tää. Apua. Missä olet, ystäväni? Tässä on tää Rimmel Londonin, en mä tiedä millä se sanotaan, mut tän merkkinen. Apua tarkentaa. Voitko tarkentaa? Tarkenna. Tommonen kuitenkin. Ja tää on siis toi Pysy pystyssä. Kiitos. Ja tää on siis toi kulmakynä. Ja tästä tulee tää harjamukana. Ja missäs tässä sävy lukee? Ei lue sävyä, mutta tää on tosi hyvä. Ja mä oon käyttänyt tosi paljon. Tää on tämmönen. Ja tää on siis ton värinen. Korkin värinen. Tää vääristää tätä väriä kyllä vähän. Tommonen. Et aika mun kulmien värinen. Se on hyvä. Sitten. Ottakaa hetki. Joo, seuraava löytyykin täältä. Mä menen nyt ihan nopeasti pois. No niin. Ja seuraava onkin sitten tämmönen. Tässä on nyt vähän. Herra Jumala. Miksi mä sekoitan nämä korkit? Mut siis tässä on väärä korkki. Koska mun kaverini vähän sekoitti korkki. Ja tää on siis tämmönen. Tää on vähän kärsinyt nyt, mutta ei siitä sen enempää. Tommonen. Wow. Ja siinä olikin sitten tämä video. Laittakaa kommentteihin, mitä piditte muista suosikeista. Ja nähdään ensi... Mä en saa enää puhua. Nähdään ensi... Apua, onks mä oikeesti koko ajan? Nähdään ensi videossa. Se olisi moikka!